Joo, tässä taas. Yhdysvalloissa pandemian alettua pistettiin voimaan jonkinasteinen häätökielto vuokralaisille. Eli ihmisiä ei saanut häätää vuokrakodeista. Tietenkin tässä hallinto yritti rahaa jakamalla lykätä tätä ongelmaa tietyllä tavalla, että ihmisillä olisi varaa maksaa vuokrasta ja niin päin pois, kun pistettiin sulkuja ja muita vastaavia, että hei, nyt jotain pitäisi tehdä silleen ja kulut pitäisi kattaa. No, tässä oli myös sellaisia, että tietenkin ihmiset, jotka sai vuokrahoja ja muita, että no, maksoi vuokria, mutta osa ei maksanut ja, tai ei pystynyt maksamaan, koska ei ollut töitä tai muuta vastaavaa. Toisaalta vuokranantajat ei voinut karkottaakaan niitä, kun häätökielto oli. Eli ihmiset jäi sinne. Ja jotkut ihmiset vaan yksinkertaisesti ei maksanut, koska no, laki suojaa niitä, niitä ei voinut häätää pois ja no, vähän sotkua tuli. Ja vuokranantajalla tietenkin ongelma, että kämppää ylläpidosta ja muusta täytyy tietenkin maksaa niin päin pois. Eli tämähän on vähän ikävä tilanne. Ja nyt se häätökielto on päättymässä. Tässä jotkut sanoo, että USA:n kongressi on vähän epäonnistunut sen pidentämisestä, että tästä tulee vähän melkoista sotkua. Ja tämä sotku voi olla itse asiassa vähän ikävä tietyllä tavalla. Vuokranantajat on yleensä niin kuin jossain tapauksessa vain yksityishenkilöitä. Iso osa voi olla sellaisia, että niillä on vain muutama kämppä tai yksi vain niin päin, jonka ne vuokraa edelleen, koska ne ei voi antaa tyhjämäänkään sen istua. Ja sitten jos ne ei saa vuokranantajalta niin kuin rahaa sitä niin kuin vuokraa, sitä täytyy edelleen niin kuin sanoin ylläpitää. Se voi tulla vähän kalliiksi. Ja tästä tulee velkoja sinänsä. Ja nyt kun tämä häätökielto päättyy, no ihmiset joutuisivat kadulle sinänsä. Siinä hallitus joutuu vähän mielenkiintoiseen tilanteeseen. Tässä on jotkut sanoneet, että miljoonia ihmisiä voisi joutua siihen. Ja ainakin nykyhallitukselle se pelkää edelleen sitä koronaa sinänsä, että tämä voi olla ikävää. Ja mitä me tehdään, ihmiset joutuu kadulle, niin se tulee tyytymättömiä. Yhdysvalloissa on vähän tyytymättömyys purkautunut vähän ikävällä tavoilla. Mellakoita ja tuhoa ja hävitystä. En kovinkaan hyvä tilanne. Eli ne ajattelivat, että pitääköhän meidän tehdä jotain. Mutta mitäs teet? Ja vuokraantajat ajattelivat, että hemmetti, mä en ole saanut mitään, mun on pakko myydä kattaakseni menetykset ja muuta vastaavaa. Ja kuka ostaa tällaisia, kun ihmisillä ei ole varaa vuokraa tai muuhunkaan? Valtio. Ja jotkut puhuu, että Yhdysvalloissa tämä voi muodostaa melkoisen ongelman. Kaikki ne vuokraantajat sanoivat, että okei, myydään tässä vaiheessa, tuleeko valtio ostamaan kaikki nämä vuokra, ainakin merkittävä osa noista vuokra-asunnoista maksaa sitten ne, ja sitten ihmiset saa jatkaa asumistaan niissä. Ainakin osa, ennen kuin tämä sotku saadaan selvitetty. Ei sitä saada. Ja se pitkittyy tämä tilanne. Ja tämä voi maksaa jonkin verran. Onkohan tässä ainekset saada inflaatio laukkaamaan entistä enemmän, puhumattakaan mahdollisesta talouskriisistä, joka puhkeaisi lopultakin käsi. Kenties. Nähdään vasta seuraavien hetkien aikana, että miten tässä käy. Ehkä tämän vuoden aikana, niin kuin jotkut sanoivat, tai luultavasti vuoden parin sisällä, että mitä tulee tapahtumaan. Mutta tämä muodostaa myös sen, että valtio on ainoa, joka voi ostaa näitä vuokra-asuntoja. Ja sehän luultavasti sitten ostaa se, koska sillä on raha, se voi printata sen. Mutta silloin osa vuokra-asunnoista menee valtio-omistukseen, ja no, silloin se alkaa mennä vähän siihen niin kuin sosiaalisen tai kommunismin suuntaan, mitä jotkut demokraattin vasemmalla laidalla olevat haluaa. Mutta sehän maksaa paljon. Ja no, mistä saadaan rahat? Sillä printtauksella. Inflaatio tulee karkaamaan pahasti. Puhumattakaan siitä, että miten tavallisille ihmisille siinä vaiheessa käy, kun työtä ja muuta ei ole, miten taloutta pitäisi saada elvytettyä ja niin päin pois. Tästä voi tulla ainekset aikamoiseen sotkuun. Mutta jos sitä voidaan lykätä seuraavaan vaalikauden yli, niin, tai ainakin nykyisen vaalikauden yli, kaikki on kunnossa. Eli eiköhän Yhdysvalloissa saada sotkua aikaa, tai ainakin lykättyä sitä. Jokainen voi arvata ihan hyvin, mitä siinä käy. Tässä kaikki. Jatko.